Bun. Missä ammun? No missä on ammu? Niin. Missä on ammu? No siellä. Missä sä oot nuohonnut sun päätä? Missä on nuohonnut sun päätä? Terve vaan sinne kaikille pitkästä aikaa. Tää tuntuu heti, että se on pitkästä aikaa, kun on tällainen pieni viive tässä videon teossa tai pieni väli tässä videon teossa. Täytyy myöntää, että hieman jopa hirvittää se, kuinka paljon on työtä tehtävänä ennen pakkasten tuloa. Mutta ei siinä auta mua ajatella kuin sille, että tekee tänään sen verran ja sitten sen verran ja sitten taas sen verran. Ja toivoo, että se riittää. Tai ei sillä oikein voi muuta. Mulla olisi muun muassa tuossa vielä paalikärri täynnä paaleja. En ole niitä purkanut, kun ajattelin, että ne silppuaan suoraan tuonne kuivikevarastoon. Niin lähdetäänpä tällä videolla taas tekemään kuiviketta. Tervetuloa tämän videon pariin. Tässä vähän viime kerrassa tehnyt muutoksia kuin viime videolla. Silloin joskus kevättalvella puhallettiin tänne olkea. Siitä se video, missä elukoistakin on paljastus. Ja nyt on vaihtunut torvi IV-kanavaksi vähän isommaksi. Ja sitten vähän nyt sellaista pientä kikkailua muutenkin, että se taivaara tulee paremmin läpi. Ja sitten pystyy ohjaamaan sitten eri suuntiin. Ja tuohan nyt tuo silppuri tuohon ikkunan taakse ja laitetaan torvi paikalleen. Niin katsotaan, miten homma lähtee toimimaan. No niin, nythän me rupeaa olemaan taas torve paikalla ja päästään laitetaan vähän oljet enää tuohon oljekärri tuohon, niin sitähän on siinä. Turvallisuus ennen kaikkea. Tämän koneen, tämä puoli. Nyt siitä on oppinut aika paljon, ettei näitä kävisi, mutta aina välistä käy. Eli heti kun menee torven pää, kasa tulee vastaan tuonne puhallusputken päähän, niin sit se rupeaa pakkaamaan tietysti tuonne putkeen ja tämä kone menee jummiin. Sehän on omaa hyökymättä mulla.
siinä tulee vaan sitä aina kiire vetää kone seis, ettei tota, käy mitään hasardia. Röörit puhtaaksi ja sit taas jatketaan. Tämä pöly. Älä nyt oo tommonen. Oli jo tossa pajassa sellainen pöly, että huh huh. Terve! Terve! Mitäs läksit? Sait mun viestin? Sain. Ja vastasin siihen. Tilasitko jo? En, koska se ei oo mun homma. Muuten tulee vaan yksi ruoka. Se on koettu. Silppoisit se tälläsenkin. Joo, se meni siinä, se saranatappi siinä samassa. Joo. Eikä mitään. Ruvetaan tilaamaan ruokaa tässä vaiheessa. Joo. Kuka ottaa savulohipizzan? Savulohipizzasta tykkäävä henkilö. Minä en ota sitä. Kurisee matsa jo niin pahasti, että nyt safkaa. Nyt joo. Päätät. Ei tässä jäniksen selässä olla. No ei. Ootsä nähnyt ketään ihmistä koskaan jäniksen selässä? Kuulostapas se irstaat. En. No eikö se ole kinkkua näin? No mitä nyt sitä enää? Voi hyvää päivää. Joo, tässä kohtaa poikki. Oikeastaan Sami lähti. Sami tuli tällä kertaa tänne. No tuli se syömään pizzaakin. Mutta tuolla rannassa on toi rantasauna, luonnollisesti rantasauna on rannassa. Ja siellä on pumppukoppi siellä mökin alla ja sieltä tulee, nousee vesi navettaan ja on sieltä noussut ennen tuonne päärakennukseenkin ja se pumppu on vähän rikki. Ja niin, täytyisi nostaa se pumppu sieltä ylös sieltä pumppukopista ja huoletaan. Tämä rantasahauna on noussut tähän 50-luvulla. Entinen sauna oli tossa. Näkyy vielä piipun pohjaa ja vähän sellaistakin. Se harmittaa, että sitä ei ole enää, kun siellä oli palvaamot ynnä muut. Tää tila siis, tää oli ennen mun kylppäri. Silloin kun tossa talossa ei ollut vielä kylpyhuonetta, kun mä ostin tän tilan, niin puolivuotta tää oli mun kylpyhuone. Se vähän kysyi miestä silleen mennä tammikuussa, kun oli pihalla se 10 astetta pakkasta, vaikka ja täällä oli pari astetta pakkasta, niin se vähän karais niin sanotusti ruveta iltasella täällä kylpemään. Mitä mä oon tehnyt? Tätäkin asiaa oli niin meikäläinen lykännyt niin kuin ties kuinka monta viikkoa ja kuukautta. On mulla. Oliko vähällä? Voi myötä, että vähän piti morauttaa. Täältä on tulos jo. Tänne. On mulla. Siellä voi olla vähän kuivat laakit. Ei se muuta kuin laittaa vaseliiniin. Jaha. Nyt tois. Pumput siinä, pumpersoonit siinä. Moottori ja pumppu. Joo, ei muuta kuin pumppua huoltamaan ja moottori vaihtoon ja josko ne sitä kautta sit saatais kuntoon ja saatais taas vesi nousemaan tonne navettaan.
Huhhuh. Sanotaanko, että tää ei oo ehkä sitä kaikista mieluista hommaa. Ja vielä vähän vaatii toi systeemin rakentelua. Aina on torvenpää herkästi tukkeessa ja sitten toi putki ei kääntyä silleen niin kuin jouhevasti. Sitä pystyy kääntelemään. Vähän ehkä omaa saamattomuuttaakin, että sitä ei rakentanut vielä niin systeemiä toimivaksi, että sitä olisi helppo käännellä tuolla paikasta toiseen, se liikkuisi jouhevasti, sitten pystyisi ohjailemaan, että se olkin menisi tasaisesti tonne leviäisi ja sitä myöten sitten se putkikai menisi niin herkästi tukkeeseen. Melkein on kärri tyhjä ja melkein on toi täynnä. Kyllä sinne vielä saisi ladattua varmaan väkisin, kun työntäisi, niin menisi sinne vielä paljon, mutta ei se mitään. Tuosta mä laitan muutaman tuohon navetan taakse tarhaa pehkuksi ja sitten vielä loput varastoon. Mutta pitemmittä puhetta, nimittäin alkaa ripottamaan. Mä lähden viemään raktoria ja kärriä talliin. Kiva, kun katsoit tämän videon. Nähdään taas uusien videoiden parissa. Moi moi!